Radio Novan Anssi ja Niina. Hei, aloitetaan. Huomasitko sä, että mulla on tässä kasa kuminauhoja? Joo. No, tässä ne on mun kädessä. Mä laitan nyt tähän pöydälle. Niillä kuminauhalla on nimittäin mahdollisesti funktio tässä haastattelussa. Me ollaan kuunneltu paljon sun aiempia haastatteluja. Me ollaan huomattu, että sä kiroilet ihan älyttömästi. Toisilla ihmisillähän se on ihan puhe kielessä, että se kirosana vaan tulee sinne. Joo, niin mä tiedän, niin välttämättä edes tiedosta sitä. Meidän haastattelussa joka ikisestä kirosanasta rangaistaan, saat kuminauhasta päin pläsiä, joten ihan kiroilet rauhassa, mutta tiedät sitten niin seuraamukset. Eli... Voi... No niin. Aloitetaan. Paska diili. No, huono diili. Ei ole kirosana. Se on kirosana ja suoraan sieltä. Aloitetaan. No niin, siinä meni ensimmäinen. Kalle Palander, mitä sä kaipaat sun aktiiviuran ajoilta? Mitä sä kaipaat sieltä? Pelon sekaista tunnetta starttipaikalta, kun jännittää ihan todella paljon. Ja sit sitä... Ihan mielettömän hienoa fiilistä, kun sä tuut maaliviivaan yli ja sä näet sen kello siinä ja sä oot voittaja. Ja se 10 sekunnin hetki, kun sä luulet olevas Jumala hetkellisesti. Saat sä sitä nyt tällä hetkellä sun arjesta jostain samaa tunnetta? En. Ei sitä pysty edes rahalla ostamaan, mutta täytyy myöntää, että nyt kun mä oon vähän telkkarihommia tehnyt, niin siinä on vähän samanlaista, että ehkä mä senpä takia juuri teenkin jotain sellaista, koska mä oon niin oman alueeni ulkopuolella vielä kokematon televisioesiintyjä, niin se jännitys, mikä siinä on, niin vähän samanlaista, mitä kilpaurheilussa on. Ei tietenkään niin kovaa painetta, mutta että vähän samantyyppistä. Tuosta itse asiassa oli tarkoituskin kysyä tuosta, että kun me, jotka emme urheile tuolla tasolla kuin mitä sä oot urheilu, niin ei ymmärrä sitä fiilistä, mikä se on, mikä siitä tulee. No mä kerron sulle nopeasti. No kerro. Se on vähän samanlainen fiilis. Katso, jos sä käyt niinku 1,5 tuntia juoksulenkillä ja se... Kun se ekat 15 minuuttia, sehän on ihan tuskaa aina, kun se ei lähde ennen kuin se lähtee se juoksu kulkeen. Mä yleensä lopetan siihen. Anssi ei itse asiassa tiedä, että se ei osaa samaistua. Joo, se ei käy mutta mä annan toisen esimerkin, mihin sä ehkä voit samaistua. Mutta että sitten kun sä oot se 1,5 tuntia vetänyt, se mahtava fiilis, että sä oot tehnyt sen, niin se mahtava tunne, mikä siitä tulee. Niin sen takia esimerkiksi urheilijat rupeaa ryyppäämään tosi helposti, koska se nousuhumala, mikä sä oot vetänyt 2-3 bissejä, kun alkaa tulee se... Se hyvä fiilinki. Niin se on se sama. Ja kun esimerkiksi, kun mäkin en treenaa enää fysiikkaa ollenkaan, niin sen takia mä oon korvannut esimerkiksi se just kaljalla. Se menee helposti niin, että ei se ole meidän urheilijoiden syy, vaan se on... Tai onhan se meidän syy. Tässä nuoret teille. Eli ei tarvi harkita välttämättä sitä huippu-urheilua uraa, että ihan tartu kaljapulloon vaan. Ei, mutta okei, tuo on mielenkiintoista. Varmaan näkyy myöskin monella ex-urheilijalla sitten, kun se fiilis katoo, niin aika herkästi moni tarttuu pulloon, vaan että kun tarvii sitä jotain. Joo, ja sitten siinä käy myös se helposti se, että kun sä oot elänyt niin kurinalaisesti koko ajan, niin koko sun ura-ajas. Mieti, kun sä oot tuolla lumileirillä perjantai-iltana ja sä tiedät, että frendit lähtee kaupungille pärtsäille ja vetää kavereiden kanssa häppää. Esimerkiksi tämä pitää hauskaa, niin me lähdetään aamulla 5.30 jäätikölle treenaamaan. Niin se aikahan sulla jää kokonaan. Ja sitten kun sä lopetat, niin se niin sanottu hävitty aika pitää ottaa todella nopeasti kiinni, mitä mäkin yritin ensimmäisen 6 kuukauden aikana, kun nyt mä tajusin, että henkihän tässä lähtee, jos tätä jatkaa hirveän pitkään aikaa. Mutta siis älä naura, nämä on tosi juttuja oikeasti. Sä elät niin tiukkaan sitä urheilemista ja teet kaikkea sen eteen, että sulla jää niin monta bilettä ja sitten kun sä lopetat, niin sun on niin vapautunut olo, kun sä saat vetää sen bissen, eikä sun tarvi tuntea niinku... tuskaa sitten. Kirja suoraa puhetta. Onko tässä kaikki vai onko jotain jäänyt pois? Ainahan jotain jää pois, mutta sieltä ei jätetty mitään pois. Että siellä on kyllä kaikki tarinat just silleen, niin kuin mä olen ne kertonut. Että jos sieltä on unohtunut jotain, niin varmaan on. Paljon jäi kiittämättä monta ihmistä, monta valmentajaa. Siellä on en muista esimerkiksi Suomen maajoukkueen laitakari Pasi, joka oli meillä apuvalmentajana. Jokaisen 30 kertaa, kun mä olin palkintopallilla, niin Pasi oli siellä radan varrella. En muistinko kiittää tuossa kirjassa, mutta siellä on paljon tarinat on sellaisia, kun ne on oikeasti ollut ja kaikki mä oon yrittänyt kertoa niin kuin ne on käynyt. Nyt tässä ei ole siivottu mitään niin kuin edellisessä siivottiin jotain rattijuopumusasiaa, niin sitä vähän kaunisteltiin, niin tässä ei ole kyllä sitä tehty. Hei, mitä julkisuus sulle merkitsee? Oho. Niin. Lähdetään aika isolla kysymyksellä. Oliko tämä sun oma kysymys vai keksikö joku muu? Ihan oma kysymys. Mä olen julkisuudessa sen takia, että mä en ole, kun joku sanoo kysy multa, että miltä tuntuu olla julkis, niin vähän pidä itseäni Tai mä en ole joutunut julkisuuteen sen takia, että mä olisin siis niin julkisuuden hakunen, vaan mä oon joutunut sen takia, että mä oon ollut entinen, tai huippu-urheilun kautta ja tulosten kautta joutunut. Ja mä pidin tosi tiukkaa linjaa aikanaan siitä, että esimerkiksi Seiskassa mun ei tarvinnut koskaan pällistellä missään jutussa. Mä asuin Monakossa ja mä en tuonut perhettä esiin ja sit se vaan jotenkin riistäytyi yhtäkkiä käsistä. Sitten alkoi eka juttu vaimon kanssa, jossa on me naisissa 10-8 vuotta sitten. Ja sitten alkoi tulee lisää ja sitten oli lapset yhtäkkiä. Ja sitten tästä tulikin tämmöistä saatanan julkista huoraamista. No niin. Ja kumilausua. Et naamalle. Sen taisi tulla muuten 2 kirosanaa. Niin tuli, siitä tuli 2 kirosanaa. Laitetaan sinne. Se oli, mutta mä joudun, kun mulla hajosi toi kumina. Niin, saaks, ai. Jatketaan. Hei, Kalle, susta ja sun perheestä, niin kuin itsekin sanoit äsken, että on paljon juttuja ja haastatteluja lehdessä. Onko sellaista hetkeä julkisuuden kautta, kun olisi tehnyt mieli kaivautua sinne pimempään koloon? Voi ei, että nyt tästä kirjoitetaan. Tai tämän haastattelun olen antanut. Se ei mulla itsellä. Mä pidän aika tiukkaa rotia. Mähän on tosi, vaikka mä kuulostaa siltä, että mä puhun tosi suoraan ja niin poispäin, mutta kyllä mä nyt suurin piirtein pystyn kontrolloimaan sanomisiani. Mutta Riina Maijala lipsahtelee pahasti. Se ei ole ihan vielä tajunnut, että voisi niinku pikkusen niinku meidän seksielämästä esimerkiksi alkaa juttelemaan. Niin se on niinku ihan... Hänhän oli jossain siis haastattelussa aika suorasanaisesti arvostellut, että aiemmin kykenit nykyään et enää niin hyvin. Joo. Tai suurin piirtein tähän. Joo, näin otsikon, että Kalle ei ole mikään trapetsitaiteilija enää. Mutta mitä? Kalle, mistä sä luulet, että mistä kumpuaa se tarve kertoa esimerkiksi teidän seksiä? Elämästä. Riina Maijala. Niin. No mistä? Kun tarpeita ei täytetä, niin siitä se tarve. En minä tiedä mistä. Riina on rehellinen. Se on pohjoisesta myös kotoisin. Sillä lukee Muonio passissa, miettikää sitä. Ei ole helppoa. Ja Kuusamossa asunut puolet elämästään ja ollut reissussa ja niin poispäin. Ja sen takia me ollaan yhdessä. Me ollaan suorapuheisia ihmisiä todellakin. Meillä on helkatin kivaa keskenään. Mutta se julkisesti puhumisen raja, niin silloin on vähän kadoksissa vielä se. Mä haluan kysyä tämmöisen vähän niin kuin tavallaan julkisuuteen liittyvän vähän syvällisemmän kysymyksen sikäli, kun ajatellaan, että silloin kun sä olit urasi huipulla, niin se, että minkä takia Kalle Palander näin niin kuin julkisena olentona oli tärkeä, oli nimenomaan se, että sä olit tärkeä suomalainen urheilija, jota sä oot edelleen, mutta enemmän ehkä niin kuin historiallisesti katsottuna. Mutta sitten kun aktiiviura... Tulee säilymään vielä. Ja tulee jonkun säilymään. Aikaa, valitettavasti. Mutta sitten kun aktiiviura loppuu, ja tietyllä tavalla voisin kuvitella, että huippu-urheilijalle tulee semmoinen fiilis, että sä tietyllä tavalla niin kuin katoat, koska sä et ole enää kiinnostava. Niin tuleeko se, onko sulla käynyt sillä tavalla, että sä haluat ehkä senkin takia sitten olla julkisuudessa, koska kun sä oot julkisuudessa, niin ihmiset on susta kiinnostuneet. Kompensoitko sä sitä aiempaa sillä, että sä oot nyt esimerkiksi niin kuin TV-ssä? Yes. Muistat sellaisen uimarin kuin Antti Kasvi jo silloin Jani Sievisen aikaan. Sehän katosi totaalisesti, joka oli mun mielestä helkatin hieno juttu, koska suurin osa urheilijoista jää vähän rääpiä sinne kaiken näköistä, että ottakaa musta kuvaa ja mä tuun sinne ja mä kerron sitä ja tätä. Mä olin vuoden verran pois kokonaan. Meillä syntyi 2, silloin kun mä lopetin. Mulla oli tiedotustilaisuus, että mä lopetan, jonka jälkeen me pyydettiin kerran politiikkaan. Kieltäydyn siitä. Perussuomalaiset soitti mulle ja kyseli. En ollut kiinnostunut asiasta, koska en ymmärrä siitä mitään. Jonka jälkeen mä olin vuoden verran kotona, vedin vähän häppää, hoisin lapsia, mietiskelin asioita, katoin kisoja, kiroilin aina viikonloppuista, miksi mä en ole enää tuolla vetämässä. Jonka jälkeen mua pyydettiin sitten kommentaattoriksi ja alppihiihtoon. Mä tähän pakkohan mun on alkaa tekemään jotain. Riina Maikin sanoi mulle, että lähde nyt tekee jotain, ettei tuossa ole mitään järkeä, että sä oot koko ajan täällä kotona. Että siitä se lähti. Mä menin ensin kommentaattoriksi, jouduin olemaan kameran edessä vähän enemmän, jossa mä niinku tykkäsin olla jo aikaisemmin, ei se mua haitanut missään vaiheessa. Ja kyllä mä olin miettinyt. Mä olin miettinyt jopa, että olin ehdottanut parille kaverille, että mä halusin tulla vetämään pari päiväsettiä radiossa esimerkiksi. Mua kiinnosti niin kuin ala, että täällä olisi kiva toimi. Ja sitten mä tein sen kommentaattorin hommat ja sitten mua pyydettiin Villinkortin ensimmäisiin koekuvauksiin, että kykenenkö mä siihen. Ja sitten mä huomasin, että helkatti, tämä on mahtava homma. Että sitten tulee vähän semmoista samanlaista fiilistä kuin kilpaurheilussakin, että se on jännittää, kun mä olin niin oman alueeni ulkopuolella, että mä en tiennyt, mitä tapahtuu ja annetaan jotain repliikkejä. Sun pitää sanoa nämä, mä olin ihan ruuki, on vieläkin ruuki niissä, mutta se oli niinku... En mä tiedä, oliko se kaipuuta siihen julkisuuteen vai halusinko mä sieltä täydentää sitä mun menetettyä paineensietoa. Mutta sulla on nyt ura. Sulla on nyt ura. Että kyllä mä ymmärrän, mun mielestä on kunnioitettava. se, mitä niin, sä teet nyt. Sä oot uudistunut. Siis ja sitten mä tein tosi tarkkaan, kun mä varoiteltiin, että kun otat yhden kerran telkkarijutun ja se on perseestä, niin sinne ei tarvi... Joo, siellä, hoidetaan haastattelun jälkeen tämä kuminaa. Siellä ei tarvitse sitten enää duunia kysellä, että mä tosi tarkkaan mietin, että mitä, kun sieltä tarjottiin kaiken näköistä, niin on hyviä valintoja tehnyt, täytyy sanoa. Miten lapsille selitetään julkisuus? Sitä, että äiti ja isä on lehtien palstoilla ja otsikoita on ja ymmärtääkö ne? Näkeekö ne? Ei, aika vähän näkee. Oda-Sofia on 9 nyt, niin se tuli kerran kysyä multa, että isi, kaverit puhuu, että miksi sulla on niin paljon rahaa? Se on aika härsyttävää. Mä yritin selittää sitten, kun ei meillä Oda-Sofia itse asiassa ole, kun iski ja äiti käytti jo kaikki. Niin. Ne meni jo, että ihmiset vaan luulee, että sen takia mä joudun olemaan siellä duunissa. Niin, mä joudun olemaan duunissa vielä. Radio Novan iltapäivä. Maanantaista torstaihin kello 14.18.